No niin, katsotaanpa, saisiko tuon kameran tuohon, en tiedä näkyynekö. Otetaan välillä Fiskarsin tilalle metrin varrella, no ei tämä nyt ehkä ihan metriä ole, mutta 80-senttinen saarnivarsi rosellin terässä, niin. Katsotaanpa mitä se sanoo. Aika lailla oksia tässä pelissä. Pyöräytetäänpä. Vielä noin. Lähti halakkeemaan. Tänne tuo pyörättää nurin perin. Aha, siitä jo heti irtosi. Se voisi olla vähän pienempikin. Kun sen pienempikin tuo peli. No ei se nyt. Noin. Oksa se oli sielläkin mikä pidätti. Jaha, sielläkin oli. Se meni ylite. Pikkusen niinku hankala oloinen, että menee tikuiksi. Sitten tuo oksa saa halki, mutta menee vähän sivusta. Noin. Tehdään näkö pois. Ei oo tiellä. Pinossa. Voisikohan noin. Näköjään se toimii noin päin. Oli ehkä tiukemmasta päästä tämä peli. Tähän mennessä niin oksanen. Nyt alkaa olla tuolta latvaosasta puuta. Jaha, sitten pitäisi ottaa kameratelinne pois. Kun. Eikö nuo 2 pölliä tossa nyt pitää toinen nostaa.
tuohon tarjolle. Noin nekkäjä. Noin. Saiskohan tuohon nyt kameran? Ne pikkusen. Noin. Pitää tuo pulukallinen tosta nykästä vähän sivu ensin. Teetään toinen pulukka siihen. Se on jo pari pölliä tässä pulkassa. Se on meidän juontotie. Noin, on siinä. Saapi outella. On vähän hyvä nyt kun on polkeutunut tämä, niin ei kengänkään alla niin juuri opota. Näköinen polkeminen siinä on ollut. Vesi ja ja siihen pulukka tarjolle. Kohan se noin. No, kusen kauemmas tätä pölliä. Annikki. Tuo hanskat ottaa tämä saarnivarren kanssa, kun ei ole millään lailla muotoiltu vielä, niin tarrauttaa käsille vähän ikävästi. Nyt ei ole oksia sillä lailla, patsi tuolla nyt näkyy vähän se alapäässä. Tässä ylhäällä ei näy tältä puolta. Ensinnä tuonne jäiseen osaan kerran, sitten tuohon keskelle ja tänne laittaa. Pitää kääntää välillä suuntaan. Tää sydän on täällä ihan sivussa. Tää on vähän tälleen mielenkiintoinen hakattava. No onpas se tiukka. Pistetäänpä nurmi. Tuolta se kuuluu sen verran kumahus, että saattaisi lähteä. Tässä kun on oksa, niin se
Voisi tuohonkin olla ihan hyvä lyödä. Tuntuu monesti oksa on sen verran kova, että kun se saapi kirveen uppoamaan, niin se aika hyvästi helähtää siitä. Lähtee halkeaminen käyntiin. No niin. Melkein vähän se väännetään. Kyllä pitäisi minusta Roselin tehdä kirveitä kunnon varrella tällä lailla. Terämuodoltaan soveltuu oikein hyvin halkassa. Jos olisi viskarssin varsi tätä mittaa, niin oisippa hyvä. No, hyvä, tämmönen tuntuu melko kevyeltä. Kevyeltä heiluttaa tämä vehe. Tuohon Viskarssi X17 verrattuna on kuitenkin aika pieni vielä Viskarssin kirveeksi 17. Mutta se ei ole ollenkaan isoimpia. Niin. Mitäpä jos olisi sen varsi tässä terässä. Saattaisi olla tehopeli. Pistetäänpä toisesta päästä on tommonen melkoinen tämä oksa tässä. Ja täällä varsinkin tämä. Jos tuohon oksiin väliin sattuisi nyt. Melkein sattuu, mutta ei se halua. Pistetäänpä tuosta. Ei menee tikuuksi, ei kannata yrittää. Nyt se lähtee. Ehkä se vähän auttaa. Noin. Luukkakarkuvaa. Viisikö se tuo vielä kertaalle? Ei turhaa hakata. Voimat kulluu. No kuitenkin niin halkastavaa vielä. Tai menneehän se kiukkaa sen tuommoisen niin se haluaa, mutta tuskin kannattaa. Tämmöstä. On se hyvä tämä muoto Roselilla. On tosi jyrkkä tämä terään kuluma tässä. No niin, aika tuommoinen
ei ole kauhean kapona, että se hyvin pullistuu heti tuolta. Ja luulen, että tämä kaari tässä terässä, niin se on yksi mikä tekee, että siihen tulee pienemmälle alalle ehkä se terävi isku ensin. Joo. Hyvä kirves. Vähän vielä vaan varteen muotoa. Varteen muotoa, niin hyvä siitä tulee. Tuossa lyijykynällä onkin piirretty tuo alkuperäisen rosellin varren mukaan tuo mitta. Tässä on melkein 40 senttiä enempi.